Johon nimeltään tulee sata varmasti. Juu, siihen tulee. Mennään buksulle. Otan nopeat aseet. Same. Ota. No vittu, ei. Tää on menetetty peli. No, sä swipeailet siellä. Swipeailet siellä. Täällä oli. Oi, oi, oi. Mä pistän itselleni ton jakoon, kun mä tarvin. Saat olla. Toinen on tos loadit, sä tapat just itseasiassa, toinen on siellä ylhäällä. Mä saan tässä nopee vielä yhden selfie. Noin, nyt mulla on taas kaikki hyvin. Ykköskerran sikkuna. Pistin pressin siihen. Oho! Nice. Herkele. Mulle ei kyllä tullut killiä siitä, vaan sulle. Nyt joku ländäs. Hyvä suunta. Nyt mennään. Tää on kaikki siellä. Toi rakennus on siellä. Katottiin jo. Ihan varmasti katottiin. Mä pistän klusteri siihen. Pistä sä pressi. Vaikka itse sanoin, niin aika hyvä mesta. Yksi downi katolle. Yksi side wipe. Kaks kakkonen, kaks kakkonen. Leittaan. Tää on ihan liian helppo, kun tää osaa. No nyt oli aika väkivalta. Mut mitä se sille yläkerran kaverille oli? Olikohan se vaan jäänyt alle? Mä en tiedä. Kumpi? Minä. En tiedä miksi. Nipusit sä ketään? En vissiin.